Yrityskortin lisääminen Lumon nettisivuille. Kun olet kirjautunut WordPress-näkymään, valitse lisää uusi yritys. Eli se löytyy täältä. Yritykset, klikkaa siitä ja lisää uusi yritys. Aukeaa tämän näköinen näkymä. Ensinnäkin lisää uusi yritys, lisää otsikko tähän. Lisää siihen yrityksesi nimi siinä muodossa, kun haluat asiakkaiden sen näkemään. Olen itse täältä tehnyt valmiiksi tämmöisen mielikuvitusyrityksen tekstit, eli Karnaisten korven elämyspalvelut. Lisään yrityksen nimen tähän. Seuraavaksi siirryn kirjoittamaan yleiskuvausta yrityksestä. Ja nyt tästä löytyy ohjeet, samoin kuin lähettämästäni Word-tiedostosta. On erittäin tärkeää, että kirjoituksessa on väliotsikot kaikilla samalla tavalla. Eli 3 väliotsikkoa. Ensin kerrotaan yleisesti, mitä yritys tekee, mitä on ne ydintoiminnot, mitä yrityksellä on. Seuraavassa väliotsikossa ja seuraavassa kappaleessa kerrotaan siitä, mikä on yrityksen historia, minkä tyyppistä porukkaa siellä on töissä, tai jotain muuta, mitä haluat tuoda yrityksestä esille. Muistakaa, tässä kannattaa olla persoonallinen ja luoda tuttavallinen ja lämmin suhde asiakkaaseen. Ja sitten 3. väliotsikko ja sen jälkeen tuleva teksti liittyy sijaintiin, eli mistä tämä yritys löytyy, miten sinne pääsee, enemmän tämmöisiä teknisiä seikkoja. Eli nyt olen täällä jo tämän kyseisen tekstin kirjoittanut. Tässä näette, miltä se suurin piirtein näyttää. Kopioin sen tähän kenttään. Katson vielä, että siinä on otsikko ja sitten se samalla tavalla. Näin. Ylimääräiset enter pois tuolta lopusta. Eli ensimmäiseksi olen miettinyt että lohjalaisia elämyspalveluita. Se kuvaa mielestäni tätä minun mielikuvitusyritystä. Karnaisten korven elämyspalvelut ovat Lohjan seudulla toimiva monipuolinen elämyspalveluita tarjoava kalastusopastus, melantatuotteet, suunnistuskoulutukset. Seuraavaksi toimintaa jo 20 vuotta. Eli kerron tässä hieman historiasta ja myös muun muassa laadusta. Omaamme myös laatutonnin ja Green Start-sertifikaatit. Ja sitten tosiaan sijainnista, alle tunnin ajomatka Helsingistä. Ja kerron sitten ihan, että missä sijaitsemme. Ja sitten kerron myös, että miten pääsee bussilla, että voimme myös tarvittaessa hakea asiakkaan vaikka Helsingin keskustasta. Kun otsikko on syötetty ja yleiskuvaus ohjeiden mukaisesti, niin lähdetään täyttämään lisätietoja. Eli nyt sitten tästä klikataan kyllä tai ei liittyen, oletteko majoitus? No me emme ole, eli ei. Olemmeko ruokailupalvelu? Kyllä me tarjoamme ruokaa. Olemmeko ohjelmapalvelu? No ilman muuta. Teemmekö tapahtumia? Kyllä. Kokouksia? Kyllä me tarjoamme myös kokouksia. Sitten mihin kuntaan yritys kuuluu? No me olemme lohjalainen yritys tässä esimerkiksi. Ja sitten etäisyys Helsingistä. Tästä minä olen tehnyt toisen videon, missä tämän asian neuvon, eli katsokaa se. Nyt tässä tapauksessa se on 61 kilometriä. Sitten tähän kohtaan kirjoitetaan kaikki samalla tavalla. Matkaan kuluu 55 minuuttia autolla. Eli kirjoita täsmälleen. Matkaan kuluu, sitten se kuluva aika autolla. Kirjoita samalla tavalla. Sitten samat jutut kirjoitetaan. Otetaan tuolta valmiista. Sitten yrityksen osoite, eli se millä asiakas löytää yrityksen. Puhelinnumero. Tässä kiinnitä huomiota kirjoitusasuun, erittäin tärkeä, +358 väli.
suuntanumero, väli. 3 numeroa, väli ja loput 4 numeroa tai monta siinä nyt sitten onkaan. Sähköpostiosoite. Nämä ovat mielikuvituksia tässä vaiheessa. Yrityksen nettiosoite. Ja sitten, onko yrityksellesi laatutonnisertifikaatti? Jos sinulla sellainen on, paina kyllä. Tällöin automaattisesti laatutonnisertifikaatti ilmestyy yrityskortille. Sama Green Start-sertifikaatissa. Ja sitten, onko yrityksesi TripAdvisorissa? No, leikitään, että tämä yritys on. Jos kyllä, niin silloin minä käyn hakemassa TripAdvisorista tämän kyseisen widgetin ja upotamme sen yrityksesi yrityskortille. Eli minä teen sen sinun puolestasi. Jos klikkaat ei, niin en edes lähde sitä etsimään TripAdvisorista. Kieliversiot. Visit South Coast Finland-sivut tehdään 4 eri kielellä. Suomeksi, englanniksi, ruotsiksi ja venäjäksi. Me olemme kilpailuttaneet kielikääntäjän. Olemme saaneet sieltä hyvän tarjouksen. Kääntäjät ovat matkailualan ammattilaisia ja oman kulttuurinsa ammattilaisia tai asiantuntijoita. Ja pyrimme niitä käyttämään. Jos kuitenkin haluat käyttää omaasi, niin olen silloin minuun yhteydessä. Käännöstyöt maksavat 0,2 euroa per sana. Eli jos on noin 160 sanan tuotekortti, niin silloin se tulee maksamaan 100 euroa per tuotekortti kaikille 3 kielelle. Itse näkyvyys näillä eri kieliversioilla on ilmaista. Eli maksaessasi tämän vuosisumman lumolla, niin saat automaattisesti yrityskortin ja 2 tuotekorttia ja niistä nämä kieliversiot, mutta kielikäännökset sinun pitää itse maksaa. Luonnollisesti haluan kaikki kieliversiot ja kielikäännökset tekee yritys nimeltä Visit South Point Finland ja he laskuttavat suoraan teitä. Eli tässä Lumo ei ole välikätinen. Visit South Point Finland käyttää tätä samaa WordPress-ohjelmaa ja tekee käännökset suoraan tänne ohjelmaan. Ja jos olet klikannut nämä, niin he näkevät sen ja automaattisesti tekevät käännökset ja lähettävät laskun teille. Eli klikkaamalla nämä kieliversiot tähän, niin hyväksyt sen, että käännökset tehdään ja lasku teille lähtee. Ja tähän nyt sitten kirjoitetaan laskutustiedot, jotka nyt tässä minun tapauksessani olisi samat leikisti. Laitan tähän vielä, että tuolta tuo nimi. Karnaistenkorven elämyspalvelut, Jukka Punamäki, Kisakallion tie, Lohja. Ja näin kaikki tiedot on syötetty. Muista lisätä kuvat. Sitä varten on erillinen ohje. Tästä voit tallentaa luonnoksen, joskin se tallentuu ilmeisesti myös itsekseen. Voit esikatsella yrityskorttia. Nyt kun en ole lisännyt yhtään kuvaa vielä, niin siinä ei kuvaa näy, muuten siihen tulee kuvanäkymä. Ja näin yrityksesi tulee näkymään. Täällä näkyvät laatutonni ja Green Start-logot. Täällä näkyy TripAdvisor-näkymä, jonka tulen sitten myöhemmin lisäämään, jos se löytyy. Ja täältä löytyy yrityksesi tuotekortteja, mikäli semmoisia olet syöttänyt. Kun olet lisännyt kuvat, olet tarkistanut tekstit, olet tyytyväinen ja katsonut esikatselun, niin silloin paina lähetä tarkastettavaksi. Täältä kuvan oikeasta reunasta. Kun siitä painat, niin se lähtee minulle tarkastettavaksi. Minä katson vielä, että kaikki tiedot ovat oikealla mallillaan, jonka jälkeen se julkaistaan sivuille.